Noniin, loppu. Loppu. Tämä otan sut tonne eristyssälliin. Eikä mene sinne kaaliin. Lopeta se potkiminen. Lähdetkö eristyksiin? Siellä on tiiliseiniä. Niin. Lähdetkö eristyksiin? En mä taida. Noniin, sitten loppu. Seuraavasta potkimisesta lähet. Noniin. Se oli sillä. Käydä sille Tuu hakemaan. tänne päin. Tule tänne. Tule tänne. Tule. Joo. Vai lopetatko? Okay, big boy. Sulla on nyt vaihtoehdot siinä. I need you to focus. Lopetatko vai laitanko eristyksiin? We are not done yet. Are you ready for the next round? Sirviö nää selviää kyllä. Tuo mun lääkkeet takaisin, mulla ADHD puskee päälle. Ei puke. Tuo mun lääkkeet, saatana, mä vittu potkin tuon seinä saatana paskaksi. Kuule, siinä on yrität. Sitä ei saa saatana paskottuakaan. Katsotaanko perkele? Katsotaanko, hä? Katsotaan, saatana, menee rikki. Vittu, ihan varmasti menee. Ihan varmasti. Vittu, varastitte mun lääkkeet, saatana. Perkele. Tuo mun lääkkeet takaisin. On this truck. Yes, I have. I gonna. Yeah, show me. There. Thanks, I check. Yes. Yeah, Okay. you have the only here for the car. You don't have this. I don't know. What is? This is like truck. Is the C3 license. Oh, okay. I don't know that. This is truck. This is not the car. Okay, I don't If know you that. don't know, I Indeed. give you some warning, and you go after this. Complete the license. Okay. Do you know where's the license? You can't complete. Do you know where? Yes, I know. I give you card back. There you go. Yes. Can I drive that car in the hospital? Yeah, you can drive that car in a hospital and Yes. take then the truck or license school Okay. and complete the license of the truck. Okay. Yeah. Get Mä ajattelin, että Good day. Kauppi laittaa tuohon. Good night. Otas kuvaa meistä kaikista. Hei, tulkaa joku tähän kuvaan meikin kanssa. Veno, hetki, voi minä kohtua. Minä katson vielä tota vähän raporttia. Ota kuva. Ai joo, Miten tää liikkuu tää kamera? Mitä vittua? Tähän näin. Tule tähän taakse. Hei, tule tänne. Tähän taakse. Tuu pulkka tuohon taakse. Yövuorta poto. Me mennään tähän.
Ota kuva. Joo. Joo. Kyllä tää ihan selvästi Mitä? Oho! Mitäs vittua? Hyvää päivää. Klippi. Mulla on vähän huono olo tällä hetkellä. Onks sä elossa? Olen. No, mitä sä muuten luulisit? En mä tiedä. Kertooks tää L mitään? Ei. Onks Tässä se L on kyse, tässä se on kyse L- elämästä ja kuolemasta. Onks se L niinku se... Mikä se oli? Se ei kerro yhtään mitään. L on niinku... L ja sit Moi, V on se ei niinku kerro V, mitään se V. numero. Se on niinku looseri. Niin, loser on niinku semmonen häviäjä ja sitten V on niinku se viine. 108 korkkiin. Eiks se niin mennyt? Niin sen takia mun liivessä on V. Niin, eli loseri 4 ja sit sä oot... Niin, V4. Mitä? Tää on niin maksettu juttu. Ei mun makseta mitään. Korruptoitu nyt kyllä. Mäkiselle heti kuule. Viestit jumalauta nyt sitten. Arvatkaa minkä arvotetaan täällä. Ensimmäiselle 20 maassa makka. En mä nyt tuu, mä haluan vielä juua. Ei jumalauta. Tääkö yksi tappotie? On. Ui! Ei vittu. Ylös kanssa. En mä voi sitä yksin jättää tänne. Ei vittu! Kiitos. Ei vitun läskipippeli! Ottakaa nyt mä hoidan itteni ekana vittu, että mä saan teidätkin saatanan paskanaamen näköiset trunkkarit vittuun kantoon. Ei mua hajota yhtään, ei. Ei hajota. Ei hajota olla vittu. Vittu kun mulla ei runkkausmenoilla vittu, pitää tulla Perkele, meni nyt helvettiin se vitu läski! Miten mä saan otettua teidät ilman, että mä palan vittuun? Täältä? Juokse! Juokse! No vittu, kun te ette ottanut tota yhtä läskiä kantoon, voi vittu. Oottakaa. Anteeksi kun vittu hauku, mulla menee hermot ja hajottaa vaan niin perkeleesti. Enemmän kuin leirillä vittu saatana. Kilikoli saatanan. Vitun. Voi vitun. Noniin. Sivo Rikkönen liittyy takaajamissa meiltä. Kuusamon pylän. Yksi maassa. Kanales. Hyppää kanaliin suoraan. Ai vittu! Perse. Ai joo. Arkeolkaa. Ai
Perse. Se et on nyt puhunut 20 vitun tuntia, kun mä sulle viimeksi sanon, että aja rauhallisesti. Ja mitä mä kuulen Koskisen? Sä oot siellä kolaroinut taas takajon aikana. Itse asiassa en kolaroin. No mitä sä sitten teit? Käyn vain Virtasen ja Koskisen eteen. Ehen. Mä just painostin sulle eilen liikenneturvallisuutta takajon aikana. Sä et saa vaarata ketään muuta kuin... No itse asiassa kaikista vähiten mitä pystyy. Vittu tuo UFO taas lentää tuolla. Justiinsa noin. Juhuhu. UFOja vittu. Mä klippaan toi ihan itselleni. Eikö se vielä jatkuu? Ei se jatku. Eikö jatkuu? Joo, perus UFO. Joo. Jumalauta, mä vittu yritän sut ihan just. Tää on Mäkinen. Saanko mä korjausta? Ai vittu. Korjausta. Ai Poliisi sattoo. Sulla kaikki hyvin. Onko hyvin kaikki? Onko hyvin?